jonkun Ruoveden original gangsteri, mulla on skootteri, mulla on nerfys ja sit mä osuin sille jotain silmää kusihousuun, paskahousuun. Mä en tiedä missä pajama ja siellä haisee, mä haluan mennä sinne, koska siellä haisee, siellä on joku paska siellä vetsanpöntössä. Meni sinne, siellä on aika kesäinen olo, kuuma 30 astetta plussaa miinusteksella. Ostin eilen Gucci laukku, se olikin feikki mutsi laukku. Sit mä ostin polkupyörän Temusta. Mä sain oravan postissa. Sitten mä myin mun muijan torissa 30. Mä myin partion keksiä kerralla. Nyt on niin olo kun sain 5 euroa. Myin jälkin mummolle kello sydänvika. Se sai sydänkohtauksen ja vahingossa kupsatti. Sit mä lähdin poliiseja karkuun kun mä olin myrkyttänyt ne keksit vahingossa. Hups. Nyt mä lopetan koska mulla loppuu aika. Mä ostin Temusta maastopyöreästi ja tuli joku mummo, joka varasti se. Mä löin sitä kaljapullolla päähän ja sitten se meni knokki ja sitten se jäi siihen maahan. Alkoi vuotaa verta ja itkeä ja sitten vein sen maastopyörän. Mä aloin polttaa sikaria, kun mä ajoin kohti Ruoveden S-Markettia ostamaan pari patukkaa ja Dr. Pepperia. Ja sitten mä menin vielä iskeen sitä kassamuijaa siihen ja sitten mä aloin varasteleen tavaraa eli kaikkia lahjakortteja sieltä kaupasta ja jauhelihapaketin. Sitten mä aloin nauttia sitä. Kuten kuulit, kaveri tykkää nautiskella raakaa jauhelihaa. Hän on saanut monta myrkytystä, mutta ei vieläkään usko, että sitä ei kannattaisi syödä. Hän varasti kaupassa monta pakettia jauhelihaa. Hänellä on etsintä kuulutettu 3 eri kaupassa. Hänellä on porttiikolta 4 eri baariin, koska hän jatkaa pummien lyömistä kaljapulloilla. En ymmärrä. Sitten me lähtiin Mr. Jauhelihan kanssa johonkin toiseen baariin haastaa riitaa. Sitten siellä oli toinen kusinen vessa. Mä menin sille paskalle. Sain hepatiitti C, AIDSin ja HIVn.